No niin, nyt ollaan saatu täällä Balingenissä meidän pääkuvaukset valmiiksi. Tultiin tsekkailemaan tällaista Balingenin paikallista linnaa. Jatketaan tästä matkaa sitten Sveitsiin ja Itävaltaan, käydään katsoa vähän Alppeja. Jes, eli just päästiin tänne Sveitsin puolelle. Mennään katsoa tommoista vesiputousta ja sitten matka kohti Zürichiin. Ja perus afterworkit huomenna kohti vuoria ja hyvä meininki jatkuu. Eli tehdään hotelliesittelyvideo, kuvataan dronea, sitten kuvataan sisältä ja perus gimbal-kuvaa tasasta smoothia, ja sitten kuvataan vähän yksityiskohtia. Yritetään mahdollisimman paljon esitellä hotellin palveluita. Ja ainakin näissä maisemissa kelpaa kuvata, jos se jossain. Tää hotellikuvaukset pikkuhiljaa päätökseen, käydään vielä pikkasen kuvailemaan ruokaa ja keittiöä ja sitten lopetellaan. Ollaan kuvattu taas aika monipuolista settiä videopuolta tällä kertaa pääasiassa. Tästä sitten vietetään loppuilta vähän rennommin, käydään illallisella ja huomenna sitten aikana herätys, mennään pienellä vaellukselle täällä Liechtensteinissa ja katsellaan vähän vuorimaisemia. No niin, nyt on maisema pikkasen vaihtunut. Matkustettiin tosiaan Balingenista Saksasta tänne Liechtensteiniin ja täällä kuvataan yksi yhteistyöhotellikuvaus. Huomenna käydään vähän Alpella ja sitten matka kohti alkaa jo kääntymäänkin pohjoista päin. Aloitellaan vaellusta tästä. Tää on tommonen 10 kilsan lenkki. Kuulemma todella hieno, yksi Liechtensteinin parhaita. Pidetään hauskaa. What can I say? Vaellus saatu hyvin käyntiin ja nyt otetaan vähän Nord-Outdoorille sitten samalla vaatekuvia. Vähän tällaista ulkoilumeininkiä ja jatketaan sitten matkaa tonne, ehkä tonne huippuun. Hyvä setti tulossa. Tervetuloa Liechtensteiniin. Tai siis, nyt vois kuvat tohon suuntaan. Siellä on Itävalta. Liechtenstein on tossa. Ja Sveitsi on tuolla. Ja Saksa on tuolla, missä on tasasta. Hieno paikka kyllä. Eikä ollut edes niin paha nousu. Odotin pahempaa. Henkilökuvia sit. Homma jatkuu. Otetaan tässä muutamia tuotekuvia Nord-Outdoorille ja lähdetään sitten jatkaa kierrosta takaisin päin. Pilvet tähän uhkaavasti tuolta tulee ja ei jäädä pysähtyä liian pitkäksi aikaa. Nyt lennetään vähän droneja ja oitan tästä vähän klippejä vielä noista vaatteista ja sen jälkeen lähdetäänkin varmaan Dalsiin jo autolle ja kohti Innsbruckia. Me ollaan nyt tultu tänne Innsbruckiin vähän kattelee vanhaa kaupunkia ja keskustaa. Tosi kivan näköinen paikka. Jatketaan tästä sitten matkaa Wieniin, jossa ollaan seuraava yö ja sieltä sitten Tsekkiin.
Tsekissä sitten mennään Ostravaan, käydään kuvailemaan vähän tehdasta. Matkan viimeinen asiakastyö, sitä jatketaan sitten Baltiaan ja lopulta Suomeen päin. Terveisiä täältä Viinistä. Ollaan saavuttu tänne yhdeksi yöksi ja tultiin vähän pyörillä kattelee kaupungin näkymiä ja vaikuttavaa settiä jälleen kerran. Tästä jatketaan matkaa sitten Tšekkiin Ostravaa, jossa kuvataan viimeiset tehdaskuvaukset ja siitä sitten Puolan ja Baltian kautta kotia kohti. Eli ollaan saavuttu tänne Ostravaan. Käydään tekemään tämmöiselle vähän isommalle kans metallialan yritykselle puolen päivän kuvaus. Vedetään vähän dronea. Ihan perusgimbali sit sisältä valokuvia. Katsotaan millaista tulee. Ja sitten tää on meidän vika asiakas ja kohta Suomeen. Tässä kohtaa matkaa, kun kaikki asiakastyöt oli saatu vihdoin hoidettua yli pari viikkoa tien päällä, alkoi pikkuhiljaa tuntumaan. Sen takia tykitettiin seuraavat pari päivää suoraan moottoritietä Suomeen päin ja pian oltiin Tallinnassa. Reissu ohi. Jes, ollaan täällä laivalla. Helsinki näkyykin jo taustalla ja lähdettiin tässä viime päivien aikana Baltian läpi. Meillä onkin sitten kotona odottamassa isot editointiduunit. Mennään sinne katselemaan vähän, minkälaista matskua saatiin ja aletaan vähän saada projekteja kasaan. Mikä itselle jää päällimmäiseen mieleen, että miten meidän tää tiimi on hitsautunut kiinni tässä, että se on ehkä ollut tärkeää. Paljon on näetty, paljon on koettu, että ehkä se silleen hiffaa vasta myöhemmin, että mitä tästä on jäänyt oikeasti käteen, mutta päässyt tekemään siistejä projekteja paljon ja niin kuin Konsta sanoikin, että editointityötä on tosi paljon vielä edessä. Kiitos oikein paljon, että olette katsoneet että meidän vlogeja. On ollut hauska dokumentoida vähän tätä meidän työskentelyä ekaa kertaa oikeastaan niin kunnolla. Toivottavasti tää on ollut sellainen niin kiva katselukokemus. Ja jos meidän kuvaaja on onnistunut tässä hommassa, niin sitten voidaan palkata uudestaan. We will see. Jos tää on YouTubessa, niin sitten onnistuu.